Triple Dragon, mä kelasin et miks sun diss-trackit on ihan vitu väki. Mikä vittu sua ääntäs vaivaa? Su Aatami omenalle pitäs vähän näyttää pesäpallomailaa. Mä sun mut siis meen kairaa ja isäs viedä sun siskoos painaa. Ihan vitun sairas touhuu, mut ei sul oot säänsii mut louhu. Miks sua äänes on noin heikko paska, et varmaa tuu iikin saamaa lasta, kosk muijat tietää et oot helariaska. Oisko nyt kanavas mitään ilma Ronibäkkii, jos ei muut niin tuu imee musäkkii. Sä saatana nulikka, jonka diss-trackit ei pysy biitis mukana. Olos on varmaa aika tukalla ja nihkei, kun mä tuun täl diss-track bangeril iskee. Opettele eka vaik ääntäs hallitsee, kosk sun pääsös joku vitu poppari sielu vallitsee ja tuun tätä Suomen räppigeimiä hallitsee. Tee äijä jotain sua äänelles ja hashtag poika kanavas ja sun hiustyylikin on joku 07 sä asutkin varmaa jossain kanalas. Joo Triple Dragon, voiks sä vaiku opetella pysyy sii vitu biitis, niin katsotaan sit pystyks responsaa tähän bängiin.